liigakokemusta löytyy siellä, joten ei mitään turhia nimiä todellakaan. Tapiolla pelataan jo vetopaikkaa sieltä. Tapio virittelee, veto lähtee. Auvinen torjuu eteen, siellä ollaan hyvin irtokiekkoa vielä kaivamassa, vielä päästään jatkamaan, mutta ei mene vielä. Mutta ei tänään ole vielä saanut tuota alivoimaa kokeilla, että miten se tänään sitten lähtee. Senkin voi tietysti vähän illasta riippuen vaihdella. Tapio pistää maalin taakse. Ja Tuton mylläkällä tässä on nyt aloitettu. Hyvä jatkumaan vielä tuon ylivoiman jälkeen. Karjalainen vetäisee sieltä ruuhkan takaa. Niklas Karjalainen. Ja sieltä tulee yksillä maali Tuton joukkueelle. Kyllä se menee ihan oikeaan osoitteeseen, kun Tuto tässä on kovasti painanut päälle. Sieltä kokeilee Karjalainen ja Auvinen. Ohitetaan ensimmäistä kertaa tässä pelissä. Karjalaisen kauden ensimmäinen maali, kolmas peli. Varmasti vastassa myöskin sitten Niemi tuolta ketterän puolustuksesta. Sitten taas Niemen syöttö katkaistaan Forsblom ja sitten karkaa täysin yksin Sikera, mutta ei pysty ohittamaan Severi Auvista. Liigakokemusta löytyy, mestiskokemusta myöskin viime kaudelta. Karjalaiselle viivaan, Karjalainen levittää Tapiolle. Karjalainen nyt saadaan hyvä hyökkäys käyntiin, juuri tämä sama porukka teki tuon Tuton ensimmäisen maalin ja nyt tekee toisen. Väinö Sirkiä lataa viivasta. Tällä kentällä kulkee. Akseli Pennanen, Väinö Sirkkiä ja kumppanit siinä tekevät hienoa duunia ja maalintekijä on siellä sitten. Sirkkiä laukaus ainakin oli siellä Koronenkin vielä sitten. Mika Tapio rauhoittaa alaspäin, Rautiainen on siellä keskellä, Rautiainen takaisin Tapiolle, Tapiolta kylmän viileät veivit ja sitten tänne vasemmalle puolelle, Tuto tulee 3-3 vastaan, Tapio mukaan, loistavan poikan, Tapio petaa siihen vielä Samu Markkulalle, mutta Markkula itse vielä ensimmäistä maaliaan tällä kaudella, hyvin petasi kuitenkin Tapio nyt hänelle vetopaikan, muuta olisi ollut Laaksolle taas vetopaikka. Vasta hyökkäys, Ronkaisen kiemura taitavasti käsittelee mailaansa, niin kuin Ronkainen sitten jättää Haaparannalle. Haaparanta hakee sinne takakulmaan, mikä vähän vilkkuu auki. Aivan loistava vetopaikka siihen keskelle, mutta se menee sitten suoraan päin Auvista. Ruotsin purkuyritys, Tapio. Oi, nyt tulee Tapiolta ikävä poikkari suoraan Vosakia päähän. Siihen tippuu tsekkipelaaja Vosak jään pintaan. Tapio laittaa sieltä poikkarilla Vosakin jään pintaan ja välittömästi viheletään peli poikki. Kyllä siinä näin käy, Mikael Tapio saa ison rangaistuksen ja hänen ottelunsa oli sitten sitä myöten siinä. Nousee röyhkeästi sinne päätyy saakka, vielä pääsee Himmanen irtokiekolle. Himmanen löytää viivasta Julius Reiniin, niin Julius Reini pistää komean ohjuriin ja siinä oli Sikeralla paikka oikein katsella, että miten nyt siellä Forsblomkin huitoo sitä vaan ja huiskii tuonne keskialueelle. Forsblom oli aika kriittinen oman joukkueensa esityksen suhteen tuossa erätauolla. Ronkainen ampuu, hieno Auvisen torjunta. Mieltä tuli Ronkainen, kun torpedo jälleen tuolta vasemmalta puolelta ja kyllähän tässä hyviä hienoja yhtälöitä. Nyt on Julius Reini aivan vapaassa paikassa, mutta pistää ohi. Tuukkanen ehtii tähän, Tuukkasen syöttöyritys Haaparannalle, Haaparanta häneltä nyt harha syöttö, sitten on paikka, sieltä tullaan alivoimalla, mitä tekee Ketterä, tekee upean maalin, se on Veikka Hämeenaho, joka onnistuu iskemään sieltä nyt sitten alivoimalla kavennuksen 2-1, kukapa olisi uskonut, sieltä tullaan numero 34 Veikka Hämeenaho, ja hän tekee alivoimamaalin, se on hänelle kauden ja uran toinen mestismaali, vasemmalta Karla kääntyy. Ja sitten haetaan vetopaikkoja, pitäisi vaan saada nyt sitten siinä maalin eteen Laaksolle. Laakso pysäköi maalin eteen, nyt odottaa tyhjä maali Sirkiälle. Sirkiä ja Sirkiä upottaa sieltä puolesta kentästä tarkasti sisään. 3-1, jokohan se riitti nyt sitten tämän ottelun voittoon. Tarkasti pistää Väinö Sirkiä ja hänkin saa tässä nyt sitten. Joten sieltä löytyy tämmönen vähän yllättävä ratkaisu kentällinen. Hyvin pelasivat tietysti Haaparannat ja Forsblomit ja muut. Vielä ajaa Ketterä röyhkästi maalille. Nosto menee hieman ohi. Ei tule siitäkään enää lohtu kavennusta. Ottelu on selvä. Tuto voittaa. Vielä tulee Markkula sieltä, mutta summeri ehtii soida ennen kuin Markkula laittaa kiekkoa uuniin. Joten Tuto voittaa tämän homman 3-1 kauden toinen voitto ja Tuto nousee tässä kohtaa nyt sitten 7 pisteeseen ja Ketterän vaikeudet jatkuvat 6 pelistä. Vain vaivaiset 2 pistettä kasassa. 1-0 Karjalainen, 2-0 Joona Korhonen, ne olivat jo avauserän maaleja. Veikka Hämeenä on vielä kolmosessa kavensi alivoimalla 2-1, mutta Väinö Sirkiä tyhjin loppunumerot 3-1.